Haidaa sen body, mut ota mitä sä tarvit. Joo. Oi jumalauta. Täällä on rissit ja kaikki vittu. Niin, ne on dupettanut nää kamat. Mä tarvii muuten vähän susta niitä M4 kuteja. Ne on dupettanut nää. Kaikki näyttää ihan samanlaisilta. Joo, niin on. Näillä on bossit ja vittu kaikki. Kaikilla on samat kamat. Niin. Mä sanoin saatana, että niitä oli enemmän. Oot sä missä nytte? No täällä näin vitu vihreällä aukiolla. Täällä on näin vittu keskellä. Joo, mä näen sen. Onks sulla vähän enemmän kuteja? Tuu noihin ihme keltavihreisiin puille. Haidaa sen kroppa ensin. Odota, mä otan... Täällä on ihan pitusti tavaraa. Tuut sä auttaa. Mut ammutti, mä tajutan. Ei jumalauta! Saatana! Ei vittu, mua ammuta tässä ihan vittu vieressä äitiin! Niin. Vittu, niitä oli 5 tossa mun vieressä. Se hiipis mua vittu, mä lähdin karkuun, mä pääsin karkuun ehkä. Ei saatana, nyt mä kuolin. En kuollut vielä. Osuttiin päähän vittu. Mä oon tajutan. Mua osuttiin vittu päähän mossilla enkä vielä kuollut. Niin. Vittu niitä on monta. Niin. Ei saatana. Kaikilla samat. Ei jumalauta! Vittu unconscious, ei vittu. Niitä oli monta. Niin. Vittu mun piiritettiin. Mulla tuli 5 jätkää lisää. Niin, ne on häkkereitä saatana. Ne on niin vitun häkkereitä. Saatana. Ei ois pitänyt lähteä tonne. Mitä helvettiä.